Tiesitkö, että valokuvissa hymyilemistä pidettiin hulluuden merkkinä? Ootko huomannut, että 100 vuotta vanhoissa valokuvissa ihmiset on aina kauhean vakavia? Syynä tähän ei ole se, että ihmiset olisi ollut aina suru puserossa, vaan silloin kelattiin, että nauraminen kuuluu juopoille ja hulluille, eikä kunnon kansalaisille. Ei edes lapsille. Toinen syy, minkä takia suut pidettiin kiinni, oli hampaat. Hammashuolto oli 100 vuotta sitten vielä pikkusen lapsen kengissä, ja olihan normaalia, että jengiltä puuttu hampaita, eikä hampaatonta suuta haluttu näyttää. Millainen ilme sulla on aina kuvissa? Kerro kommenteissa.